Rauhan tervehdys. Mä mennäisin puhua jotakin joulusta ja semmosista ihan ydinasiasta, mikä joulussa on, mutta joka on tavattoman väärin käytetty. Ja semmonen, mistä mä haluan puhua, niin on lahja. Joululahjasta. Ja mulla on tässä pari ajatusta. Mä en nyt puhu hirveän pitkään, me otetaan sitten tässä jouluevankeliumia. Tutkimme sitä hieman, nautimme ehtoollisen tuossa ja nautimme noita pöydän antimia ja Tapani lupasi jotakin jakaa meille tässä kanssia. Menemme tässä sitten sana äärelle. Mutta jotakin avaan täältä Jumalan sanasta meille joulusta liittyvällä. Me ollaan tämän joulukysymyksen äärellä nytte. Ja sehän joulu tietenkin, niin kuin mekin tänä päivänä nähdään, niin sitä on myös kovasti sitten sanotaanko viety väärälle tielle. Ja mä haluan tämmöisestä lähteä täältä liikkeelle. Matteuksen joka on kyllä toisesta luvusta jakeesta 9. Ja täällähän on tietäjistä, puhutaan itäisiltä mailta, tuli näitä viisaita miehiä ja sanotaan sillä lailla, että viisaat miehet etsivät tänäkin päivänä Jeesusta. Ja näin se varmasti mekin etsimme Jumalan tahtoa tässä hetkessä omaa elämämme, koska me tiedämme, että Jumalan tahto on paras tahto. Se on se Jumala paras meitä varten, on se, miten mihin Jumala vie meitä. Jakeesta 9. Kuultuaan kuninkaan sanat, he lähtivät matkalle ja katso tähti, jonka he olivat itäisiltä mailla ja itäisillä mailla nähneet, kulki heidän edellään, kunnes se tuli sen paikan päälle, jossa lapsi oli ja pysähtyi siihen. Nähdessään tähden he ihastuivat ylen suuresti. Ja Jumala antaa myös meille tämmöisiä tähtihetkiä. Joulunahan meillä on siellä, jos joulukuusia on, niin siellä kuusen huipulla se tähti ja jouluna tähteellä koristellaan. Sillä on ihan raamatullinen ajatus. Se kuvaa sitä toivoa, minkä Jeesus toi sinne ihan pimeimpään hetkeen. Niin kuin me nyt eletään, nyt on vähän semmoista mustankin jouluaikaa. Täällä ei ole vettä oikein ja tällä lailla, tai ei ole lunta ja vettä satanut, on pimeää ja synkeää. Ja näin Jeesus tulee myös sinne pimeyden keskelle. Ja tässä oli kans mielenkiintoinen, että kuultuaan kuninkaan sanat he lähtivät matkalle. Ja joskus voi olla sillä lailla, että Jumala voi uskosta osatontakin käyttää erikoisella tavalla avaamaan asioita. Ja ihan haluan tässä niinku semmoinen ihan joululahja ajatuksesta lähtien, että miten Herrakin avasi tässä ovet tänne mielenkiintoisella tavalla. Minä olin valmis maksamaankin näistä tiloista, mihin tähän tultiin, niin yllättäen sieltä ilmoitettiin, että se on muuten ilmanen nyt teille tämä kerta tässä. Ja kiitos Jumalalle, Herra valmistaa meille sijaan. Ja täällä tässä joulukertomuksessa jakeessa 11 sitten, niin he, siis nämä Itämaan tietäjät, menivät huoneeseen ja näkivät lapsen ynnä Marian, hänen äitinsä. Ja he lankesivat maahan ja kumarsivat häntä, avasivat aarteensa ja antoivat hänelle lahjoja, kultaa, suitsuketta ja mirhaa. Ja täältä me löydetään niin kuin tämä joululahjan ajatus. Itämaan tietäjät toivat Jeesukselle lahjoja. Meillähän on sillä vähän jouluerikoinen, kun me ajatellaan sitä, että kaikki muut saavat lahjan paitsi Jeesus. Mutta onko se ihan näin? Eikö Jeesus sano, että se, mikä te teette yhden vähimmästä veljistä, sen te teette minulle? Että sille vähimmäiselle sukulaiselle tai ystävälle tai vieraalle, kun sinä annat lahjan, niin sinä annat Jeesukselle sinne lahjan. Ja tässä näissähän kätkeytyy valtava kuva sitten, näitä on paljon avattu, tätä, mitä nämä kultaa, suitsuketta ja mirhaa tarkoittaa. Se ei suinkaan ole sattuma. Kultahan kuvaa kuninkuutta. Jeesus on kuningas. Sitten suitsuke, sitä savua, mitä suitsutettiin temppelissä, ja sehän kuvaa rukousta. Ja sitähän esimerkiksi, jos muistatte pappi Sakariaksen siellä, mistä oikeastaan kaikki joulun tapahtumat ja koko Uuden testamentin tapahtumat alkaa tästä, että yksi mies sai Jumalan sanan siellä temppelissä. Aika yllättäenkin, että Jumala voi siellä kirkossakin puhua siellä, mutta Jumala puhuu siinä
pitkä hiljaisuuden jälkeen, ja sieltä alkoi Uuden testamentin sanomaan, se oli suitsutus. Mutta tämä toinen Jeesuksen tehtävä on pappeustehtävä. Meidänkin tehtävä, erityisesti kun me ajatellaan, että puhutaan yleisestä pappeudesta, niin on rukoustehtävä. Mulle tuli tämä ihan hiljattain tässä. Mä ruvesin miettiä, että kaikki mitä mä Herralle teen, niin se varmaan tärkeintä asiaa on rukous, se Marian osa, se yksi ainoa tarpeellinen. Mutta Jeesus on se meidän rukoilija, kiitos Jumalalle, hän elää rukoillakseen meidän puolesta. Se on valtavan lohduttava, kun ajattelee uskosta osatontakin ihmistä, kun hän on yksinään. Hänellä on todella yksinäinen joulu, kun hänellä ei ole Jeesusta, mutta uskovaisella ei ole koskaan yksinäistä joulua. Meillä on aina Jeesus, kun hän on syntynyt meidän sydämissä. Ja sitten mirhaa. Se on tuo myr-sana, niin sitä me saamme esimerkiksi sana murha. Se kuvaa kuolemaa ja kuolleet voideltiin sitten muun muassa mirhalla. Ja se kuvaa Jeesuksen ylösnousemusta ja kuolemaa sitten etukäteen. Eli tämä kuninkuus, ylösnousemus ja sitten pappeus. Ja ne näkyykin siinä, siinä tulee hienolla tavalla, niin kuin tänä päivänä haastetaan paljon, niin on tämä kolmiyhteinen Jumala oppi. Ja sitä kohtaa, niin kuin huomaa, tulee monella tavalla semmoisia kyseenalaistetaan. Ja tässähän kuvaa, niin kuin ajatellaan tuota kuninkuutta, isää kuvaa kultana, poika sitten se välimies suitsuttajana, pyhä henki, se mirha öljy siinä sitten. Ja jos ajattelee kynttilää, tekin näitä tuolla ulkona kynttilää, jos tulitte tänne siellä, lampu ohjaisti teitä tänne tulemaan, niin kynttilässä yhdistyy nämä kaikki kolme. Siinä ikään kuin no, ajattelet sitä kynttilän, meilläkin on täällä palaamassa kynttilää tosiaan, ja steari, niin kuvaa niin kuin sitä öljyä siinä. Sitten se suitsutus nousee siitä, sitten savua nousee ja yryä vähän sen siitä. Ja sitten se liekki, joka kirkkaana palaa sen. Niin kuin kynttiläkin jakaantuu kolmeen osaan. Siinäkin, siinä mielessä, kun meillä on joulukynttilöitä, niin sopii oikein hyvin jouluun. Ja tällä lailla mä haluan näitä jotakin joulun semmosia symboleita hieman avata tässä, koska mekin niin kuin ajatellaan, ja monesti se onkin valitettavan monelle se joulu semmoista muotomenoa, niin täällä näiden kaikkien takana on valtava kuva kuitenkin siitä, mitä ne kuvaa, mitä tähti kuvaa, mitä kynttilä kuvaa. Ei se ole sattumaa tai mitä lahja kuvaa siinä, ei ne vaan ole vain siinä. Ja Jesajahan kuvaa täällä profeetaalisesti tämän saman lahjojen jako homman sitten Jesajan kirjan 60. luku. Siellä kerrotaan, mä luen täältä aivan alusta, täällähän on valtava kuva Jeesuksen tulemuksesta. Ja minähän uskon, että niin kuin monet, että Jeesus syntyi todennäköisesti syksyllä. Mutta jos sinä menet tuosta se 9 kuukautta taaksepäin, niin sinä tuut meidän jouluaikaan. Eli neitsestä sikeäminen, Jeesuksen maailmaan tuleminen tapahtui meidän joulun aikana. Joten ei meillä sinällään ole mikään väärä aika tämä joulu. Jeesus sitten tuli, syntyi sieltä Mariasta sitten 9 kuukautta myöhemmin tietenkin normaalisti. Mutta silloin tässä pimeässä hetkessä, niin kuin tämä jouluaika, sehän on pimeää aikaa ja odotuksenkin aikaa. Ja Israelin kansa odotti Jeesusta valtavan kauan ja mekin odotamme jälleen häntä tulevan. Mutta kiitos Herralle, tänä päivänä voi jo Jeesusta saada maistella tuota tulevan ajan voimia, saa jo tässä ajassa kohdata Jeesuksen uskon kautta. Tällä sanotaan näin aivan alusta, Jesaja 60. Nouse, ole kirkas, sillä sinun valkeutesi tulee, ja Herran kunnia koittaa sinun ylitsesi. Sillä katso, pimeys peittää maan, ja synkeys kansat. Mutta sinun ylitsesi koittaa Herra, ja sinun ylläsi näkyy hänen kunniansa. Siis kenen yllä näkyy hänen kunniansa? Jeesuksen. Kansat vaeltavat sinun valkeuttasi kohti, kuninkaat sinun koitteesi kirkkautta kohti. Nosta silmäsi, katso ympärillesi, kaikki nämä ovat kokoontuneet, tulevat sinun tykösi, sinun poikasi tulevat kaukaa, sinun tyttäriesi kainalossa kantaen. Silloin sinä saat sen nähdä ja sinä loistat ilosta. Tämäkin on erikoinen kuin Jeesus kohtaan, loistat ilosta. Ja mä ehkä luen tähän, Herra Suoni, yhden raamatun paikan,
mikä mulle oli semmoinen ihan hiljattain, voisi sanoa yön pimeänä hetkenä oli siellä rukoushetkessä ja tuntui epätoivoiseltakin ja miten Herra tuli kirkkautena, mutta se on aina missä Jeesus on, siellä on ilo. Sen takia joulujuulakin, niin se on ilojuula. Niin on pääsiäinenkin ilojuula. Monesti me muistamme se pitkä perjantai, mutta ei pääsiäinen siihen lopu. Pääsiäinen loppuu ylösnousemuksessa. Kiitos Jumalalle. Vanha elämä loppuu ristille, mutta siitä alkaa uusi. Sillä silloin sinä saat sen nähdä ja sinä loistat ilosta. Sinun sydämesi sykkii ja avartuu. Kun meren aarteet kääntyvät sinun tykösi, kansojen rikkaudet tulevat sinulle. Valtava ylistys Jeesuksesta. Kamelien paljous peittää sinut, Midian ja Eefan varsat. Kaikki tulevat saapasta, kantavat kultaa ja suitsutusta ja Herra ylistystä ilmoittavat. Ja täällä kuvataan, miten oli tämmöinen kamelien paljous peittää sinut. Nehän todellisesti näköisesti nämä Itämaan tietäjät, niin ne oli erittäin merkittäviä historiahenkilöitä. Ne on ollut tämmöisiä Persiaan tietäjä ruhtinaita. Voitaisiin ajatella meillä niin kuin NASA tulisi tänne, että se tulisi isolla autosaattueella. Niin siinä jotakin niin kuin samaa. Ne oli sen ajan semmoinen eliittiryhmä erittäin merkittävä. Niin he tulivat todennäköisesti isolla määrällä kamelia tai hevosia. Kamelien paljous peittää sinut ja sitten kantavat kultaa, suitsutusta ja Herran ylistystä ilmoittavat. Kiitos Jumalalle. Siinä Jesaja näki etukäteen tapahtumaa asioita. Mutta sitten meillä on joulussa erikoisia asioita tullut, jotka ei suoranaisesti liity meidän kristillisyyteen. Me tiedämme jo paljon tuotu pakanallisuudesta ja mä olen ikäväkseni seurannut sitten, että on semmoisiakin kristittyjä, jotka taistelee joulua vastaan. Musta yksi oikein lakihenkinen juraisti tuli mua vastaan tässä ja sillä oli hirviä pahastus, kun mä olin tehnyt erään jouluvideo sitten, niin myöhemmin sitten selvinnyt, niin hirviä syntiä langennut koko mies, se oli hirviä lakihenkinen. No, Herra armattakoon häntä, me emme ketään tuomitse. Mutta joulu on tullut semmoinen, näkyy semmoinen taistelu siinä ja minä pidän erikoisena sitä, että siinä samassa leirissä kun on nämä ateistit, Jumalan kieltä ja kommunistit, jotka haluaa Jeesuksen pois joulusta, niin myös uskovaiset on niin kuin haluaa, ettei Jeesuksesta saa jouluna puhua. Ja pitää niin kuin miettiä, että rakennammeko, olemmeko Herran puolesta vai vastaan siinä. Ja minun mielestä, jos saadaan vaikka muslimien ramada täytettyä, että ne joka päivä ylistää Jeesusta 40 päivää, niin halleluja, kaikkiin päiviin, kaikkiin juhliin on parempi tuoda Jeesus. No, eihän lahjojen jakaminen sinällä ole itseisarvo. Matteuksen evankeliumin 7. lukuhan sanoo meille lahjojen jakamisesta tälläkin tavalla se 7. luvussa, jakeessa 11 ja 12. Jos siis te, jotka olette pahoja, osaatte antaa lapsillenne hyviä lahjoja, kuinka paljon ennemmin teidän isänne, joka on taivaassa, antaa sitä, mikä hyvää on niille, jotka häntä sitä anovat häneltä. Sen tähden kaikki, mitä te tahdotte ihmisten teille tekevän, tehkää myös te samoin heille, sillä tämä on laki ja profeetat. Tämä on aina hyvä muistaa, kun eri tilanteissa niin miettiä, että jos mä vaihtaisinkin itteni tuohon vastapuolelle siinä, että mitenkä minä toimisin tuossa. Ja kyllä me huomaamme, että me tarvitsemme Jeesusta, ei meissä itsessä ole siinä. Me tarvitsemme Herran voimaa siinä. Mutta huomaan, pahat ihmiset myös jakavat lahjoja. Itse asiassa Raamatussa kuvataan semmoinen erikoinen niin sanottu joulu tulee siellä ilmestyskirjassa, kun kaksi Jumalan miestä profeettaa, ne tapetaan, niin kaikki kansat jakaa toisillensa lahjoja, että päästiin eroon noista tyypeistä sitten. Kyllä joskus voi olla semmoinen, että mekin saatetaan olla kivenä kengässä siellä. Niin kuin Raamattu kuvaa ylösottoakin, että vanhurskaat miehet otetaan pois kenenkään siitä välittämättä. Siinä vaiheessa, kun Kristuksen ruumis temmataan tuulia pilviin, niin ei ne jää niin hirveänä meitä kaipaa välttämättä. Ne, jotka ei halunneetkaan ottaa Jeesusta. Mutta kyllä monille tulee sitten varmasti hätää myös siinä hetkessä. Herra ilmestykö heille. Ja tätähän meillä sitten tämä kun ajatellaan näitä joulu
ilmiöitä, niin tietenkin tämä joulurauhan julistus on varmasti semmoinen, mitä monet seuraa. Se historiahan menee itse asiassa 700 vuoden taakse 1320-luvulle, siis todella pitkä. Itse nykyinen julistus on 1640-luvulta kuningatar Kristiina käskykirjeestä, ja se oli pitkä aikaa. Vai ruotsiksi, kiitos Jumalalle, meillä on sekin suomeksi, on päästy siitäkin ikään kuin Ikealta pois. Mutta useissa kodeissa puuttuu tuo rauha, niin kuin tuossakin sanottiin, että pahat ihmiset antavat lapsilleen lahjoja. Kyllä ihmiset yrittää materialismin kautta saada joulua. Mä muistan itsekin joskus, kun oli Nokialla oli vähän enemmän sitten sitä rahaa ja laitettiin jouluja, melkein varmaan tämän pöydän korkuisia kasoja siellä ja ei sitä tullut vaan. Se on jännä, kun Jeesus on tänä päivänä. Se on jännä, kun muuttunut kaikki semmoinen ulkonainen, niin se on muuttunut toisarvoiseksi. Kyllä Jumala tietää meidän näitä ajallisia tarpeitakin ja Herra antaa, mutta se suurempi tarve, kun on täyttynyt, niin ei enää janua sillä lailla. Luukkaan evankeliumin toisessa luvussahan meillä on jouluevankeliumia. Me voidaan varmasti tutkia tätä. Mä ajan lyhyesti vielä tästä antamisesta pikkusen lahjoista vielä puhuu ja me sitten menemme eteenpäin. Mutta Luukkaan evankeliumin toisessa luvussa, jakeessa 13 ja 14 sanotaan tällä lailla tästä rauhasta. Mikä on, niin kuin, miksi jouluna puhutaan rauhasta? Ja yhtäkkiä oli enkelin kanssa suuri joukko taivaallista sotaväkeä ja he ylistivät Jumalaa ja sanoivat kunnia Jumalalle korkeuksissa ja maassa rauha ihmisten kesken, joita kohtaan hänellä on hyvä tahto. Ja mä tuun tuohon, että miten kesken tuota ihmisten voi tulla erikoinen rauha, mutta tämä jouluevankeliumihan on tämä Luukkaan evankeliumin toisen luvun ensimmäisen 20 jaetta ja mä muistan, mä olin vuosi sitten nyt edesmenneen isäni luona, kävin katsomassa häntä. Hän oli jo vaikeasti sairaana siinä loppumetreillä. Ja mä siellä oli veljekin paikalla, jotka ei ole uskossa sillä lailla vielä. Niin Luukkaan evankeliumista ajattelin, että mä luen tämän jouluevankeliumin tässä. Ja mä annan sitten viljelle Jumalan sanaa. Todista uskostakin siinä, aina kun tilaisuuksia Herra antaa, eikö rohkaise meitä kaikkia tekemään, mutta siinä mä luin tämä jouluevankeliumi, mä ihmettelin itse, kun mä olin muutaman jakeen lukenut, niin yhtäkkiä siinä tilassa semmoinen rauha laski. Ja mä kahtoin, että miten se meni niin nöyräksi ja hiljaisen näköiseksi ne meikäläisen velipojatkin, jotka on semmoinen aika karskeja äijää sitten kuitenkin. Niin joku siinä on, että Jumalan sana tuo rauhan, Jeesus tuo rauhan. Mitä ei löydy sitten niistä joulukoristeista ja kyllähän jouluna semmoista määrättyä hartautta pyritään tuomaan ja semmoista. Mutta vai se tuo rauhan, kun saa synnit anteeksi, tietää, että menee taivaaseen. Tapahtuu mitä tapahtuu, niin minä olen jo voittanut Jeesuksen kanssa. Kiitos Jumalalle. Niin tämä, mä rohkaisen, että tämä miten voi pyhä henki laskeutua, ajattelin näin tuttuakin paikkaa. Minä ajattelin vaan, kun mä luin, että tämä on semmoinen niin kuin haukionkala, ettei tämä kosketa ollenkaan. Se koskettikin. Voi olla, että yllättävän joku vanha tekstikin, kun Jumalan henki avaa sitä ja Jumala sitä tuo, niin se onkin elää. Ja Jumalan sana on aina elävä. Joten jos sinullakin on mahdollista viljellä Jumalan sanaa, niin viljele. Minä toivoisin, että sitä viljeltäisiin joka paikassa ja runsaasti, koska se tekee työtänsä. Tämä kun me luemme Jumalan sanaa ja julistamme Jumalan sanaa. No tästä rauhasta, kun sanottiin tässä sitten, että ja maassa rauha ihmisten kesken. Niin ensimmäisen maailmansodan aikaan 1914 tapahtui jotakin historiallista. Silloin nimittäin tehtiin aseenlepo, 100 000 yhtyi siihen jouluna. Ja se alkoi siitä, kun saksalaiset alkoi laulaa jotakin jouluvirttä. Ja ne vastapuolella tunnisti sen sävelen. Ja siitä alkoi tulla rauha. Ne sitten niin nousivat sieltä kummakin niin omista juoksuhaudoistaan ja tulivat varovasti kättelemään siinä jouluna. Ja ne laittoivat joulukuusia sinne juoksuhautoihin, missä oli tapettu ihmisiä. Niin joulukuuset ja jouluvalot sinne kynttilät, tähet nousivat. Ja he jakoivat sitten toisilleen lahjoja siellä. He antoivat vähän niin kuin leipää siellä, vaatteita siellä ja tällainen pieniä tavaroita. Ja mulla on sittenkin, mä laitan tuossa vaikka myöhemmin jakoon, niin mulla on tässä kuva. Mutta semmoinen, että tämä on ollut lehdessä
1915 tammikuussa sitten, niin oli Isossa Britanniassa, olikohan se tässä BBC vai mikä se oli lehti, niin siellä oli kuva sitten näistä, kun nämä kättelee. Että eikö ole erikoista, miten Jeesus voi tuoda rauhan kaikkien keskelle. Sitten ja vähän myöhemmin myös Saksassa tapahtui sama toisen maailmansodan aika. Amerikkalaiset ja saksalaiset kohtas eräässä mökissä sitten. Se oli siviilin pitämä mökki 1944 jouluna. Niin siellä tapahtui samanlainen, että siellä oli nainen siellä ja perhe ja sinne tormas sitten sisään amerikkalainen ja sitten tuli saksalainen ja ne päättikin, että ne ei rupeakaan taistelemaan siinä, että vaan ne viettää jouluateriaa siellä. Ja tämmöisiä niin kuin tapahtui, että siinä on jotakin erikoista tässä asiassa. Koko maailmassa muuttuu jotakin, kun Jeesus astui meidän keskellemme. Ja se on vieläkin semmoinen asia, että se muutti maailmankulun. Ajattele meilläkin vuosi 2018 meidän kalentereissa, joka aikakausin lehdessä, kun sinä ostat, lukee kannessa 2018. Jokaisessa kirjassa lukee monesko vuosi siitä. Kaikki osoittaa siihen samaan pisteeseen, siihen ensimmäiseen jouluun, kun Jeesus tuli lihaksi. Todella suuri asia. Kautta ympäri maailman puhutaan vuosi 2018. Semmoinen, mitä sielläkin niin kuin nähtiin tuossa sodan keskellä, että siellä ihmiset kohtaisi toinen toisensa. Joulu on semmoista aikaa, että soita ystävälle. Ole yhteydessä, kilauta sille. Ole se Jeesus hänelle, joka tulee. Kannat sen Jeesuksen sydämessäsi sinne. Sinne sinun läheisille, ystäville tai vieraillekin. Koska mä varmasti tiedän, niin kuin moni tietää isänä tai sitten jos sinä oot iso isä, niin se isoin asia jouluna on, että lapsi tulee tai lapsen lapset tulee siihen. Mutta vielä isompaa on viedä niitä meidän ystäviä, sukulaisia, niin sille taivaan isälle, Jeesuksen Kristuksen kautta. Tuoda hänen tykönsä. Ja tämmöinen antaminen, niin kyllä se kuuluu kristillisyyteen. Se on ikävä, että tämmöinen kaupat ja muut niin on tehneet irvi kuvan siitä antamisesta. Mutta sananlaskujen kirjat, kun puhutaan tuosta lahjasta, ja mennään siihen suurimpaan lahjaankin vielä hieman tuossa, niin sananlaskujen kirja 11 luvussa, jakeesta 23, jakeeseen 25 sanotaan tällä lailla. Vanhurskaitten halajaminen vie onneen, jumalattomien toivo vihaan. Toinen on antelias ja saa yhä lisää, toinen säästää yli kohtuuden ja vain köyhtyy. Hyvää tekevänne sielu tulee ravituksia, joka muita virvoittaa, se itse kostuu. Niin mä muistan itse, ennen kuin tuli uskoa ja saattoi olla, että jonkin rahalippaaseen laittoi 2 euroa tuolla kassalla, niin se varmasti vuojenkin saattoi lämmittää sydäntä, että kylläpäs minä olen antelias ollut ja tämmöinen. Ja näin niin kuin luonnollinen ihminen, hän ajattelee, että on antelias. Uskovainen saattaa olla taas hyvinkin antelias ja antaa omastansa paljonkin. Hän taas näkee, kuinka kitsas hän on. Suomen kielessähän on mielenkiintoinen nämä sanatkin, ajattelen, miten meillä on valtavan monta sanaa, joka tarkoittaa tämmöistä ylisäästeliästä. En tiedä, onko meissä semmoistakin vikaa. Ajattelen kaikki nämä sanat, kitsas, pihi, pihtari, itara, saita, saituri, nuuka, niukka, visu, natku, kitupiikki, visukinttu, penninvenyttäjä. Niin edelleen. Niitä jatkuu hirviä määrä. Mä muutaman otin jotakin kertoa, että meidän kieleekin on siunaantunut tämmöisiä sanoja paljon. Että jotakin se kertoo, että ehkä meilläkin on semmoista, että jouluna voitaisiin sitä arkkua ehkä avata muutakin kuin, että ostetaan itselle uusi taulutelevisio tai omaa sijoitusta, vaikka jos annetaankin jollakin tavalla, että meissä ei olisi ihan näitä kaikkea sitten. Mutta maailma vihaa köyhiä ja se jotenkin näkyy tässä, ajattelen, Facebookissakin oli ryhmä, miesten ryhmä. Siellä kerättiin, se oli joka vissiin 70 000 jäsentä, niin ne keräsivät tämmöisen joululahjan 11 000 euroa. Niin se oli suljettu se Facebookin ryhmä sitten. Että ei maailma, ei siunaa sitä antamista. Ja nyt oli tämä viheriä liike, niin tämä oli tätä Heikki Hurstiltakin rahoitusta sieltä kitkenyt pois ja niin edelleen. Laitetaan yhä ahtaammalle tätä toimintaa. Tästä antamisesta Luukkaan evankeliumi 14. luvussa kerrotaan tämmöinen asia. Luukas 14 ja jakeesta 13 ja 14.
vaan kun laitat pidot, kutsu köyhiä, raajarikkoja, rampoja, sokeita, niin sinä olet autuas, koska he eivät voi maksaa sinulle, sillä sinulle maksetaan vanhurskasten ylösnousemuksessa. Ylöstempaus, kun tapahtuu, se on myös palkanmaksupäivä. Sehän on silloin, kun me töissäkin teemme, niin emmähän me joka päivä saa sitä. Ehkä semmoisiakin töitä on, mistä joka päivä saa, mutta näin yleisesti, niin sinä ahkeroit sen kuukausipalakan tai pari viikon välein tulevan palakan eteen. Se sitten vasta tulee, ja näin on myös, kun me Jeesusta seurataan, että meillä on tulossa vasta sitten se palakka. Mutta me annamme, ja niin kuin tässä, niin minua puhutteli tämä, kun tässä sanotaan, että niin sinä olet oleva autuas, koska he eivät voi maksaa sinulle. Se on kuule valtava asia, kun sinä voit antaa jollekin, jolla ei ole antaa vastalahjaa. Niin kuin jouluhan monesti on, mä tiedän, siellä voi olla semmoinen velevoitus, että jos nyt ja nyt se sukulainen laittaa jonkun paketin, niin ai ei joutuuko laittaa takaisin. Tai joulukortti tuli siltä kaukailta sukulailta ja minä en ole nyt muistanut laittaa. Niin eihän tämmöinen ole mitään muuta kuin kauppahan siinä hyötyy, jos me kummakin ollaan pakotettu velvollisuudesta antamaan toinen toisillemme. Kauppahan siinä sanoo vaan aamen, aamen. Mutta jos me annamme näille, jolta todella puuttuu. Ja semmoinen, mihin minä rohkaisen antaa, niin kuin mä tästä Jumalan sanaa kylvämisestä on puhunut, niin Jumalan valtakunnan työhön, missä kylvetään Jumalan sanaa, niin siihen, että se menee eteenpäin. Esimerkiksi Raamatun käännöstyö. Tai mihin tahansa, missä Jumalan sanaa viljellään, tai mistä sinäkin saat hyvää ja sanaa. Ja tämmöinen materiaalistinen joulu, niin sehän on lopulta niin kuin tyhjä pahavi laatikko. Siinä on kaunis, kun saattaa olla käärepaperia. Se on niin ihanan näköisesti, kun avaat, niin tyhjä. Ajatteliko, saattaa olla joitakin, minäkin muistan meillä ennen kuin tuli usko, niin saattoi olla semmoisia jouluja, että ja saattanut olla tässä jälkeenkin, että on ostanut paljonkin joskus joululahjoja. Ja sitten kun ne hirviänä siellä avataan niitä paketteja ja semmosia, niin sitten kun kaikki on avattu, niin ihmiset on jotenkin niin kuin krapulassa siitä kaikesta. Että ei se tuokaan sitä iloa, mutta se todellinen ilo siinä joulun keskellä. Ja niin kuin joka päivä se joulu siinä, että avaa sanaa, antaa Jeesuksen tulla siihen Herraksi elämään. Sillä siitä on kyse joulussa. Jeesus tuli suureksi antajaksi. Ja ajatelkaapa tuosta antamisesta ja meidän tilanteesta. Mä pikkusen siitä nyt, kun lupasin, että mä pitkästi puhun ihan pikkusen tästä, avaan vielä. Toissa korintolaiskirjeen 6. luvussa jakeessa 10 sanotaan tällä lailla antamisesta. Paavali puhuu siellä. Toinen korintolainen 6. ja jae 10. Tässä on aika erikoinen. Tässä tulee jälleen tätä, miten maailmalle se on hullutus, tämä uskonvaellus. Tällä sanotaan murheellisina, mutta aina iloisina. Siis miten voi olla murheellisina ja aina iloisina? Ajatellaan ristiriita, mutta risti on siinä se keskellä se kysymys. Jos sinä löydät Raamatusta ristiriidan, niin laitapa risti siihen keskelle ja rupia ristin kautta tutkimaan sitä, niin sinä huomaakin, että ahaa, sen takia uskovaiset voi olla, ne ollaan ympäri tänä murheita ja sairauksia. Mäkin tiedän uskovaisia veliä ja joitakin, niin ne on kiireistä kantapäähän, on kipuja ja sairauksia ja kaikkia. Heillä on aina iloisia silti. Köyhinä, mutta kuitenkin monia rikkaiksi tekevinä. Siihenkin kätkeytyy suuri salaisuus. Mitään omistamatta, mutta kaiken omistaen. Niin tässä ajattelen mitään omistamatta. Kun sinä annat elämäsi Jeesukselle, siihen kuuluu kaikki. Sinun talousi, rahakukkarosi, perheesi, kaikki on annettu Jeesukselle. Ja se onkin hyvin lohduttava. Se ei ole paha asia, koska se on annettu sille minua taitavamman käsiin, se minun perheen. Kiitos Jumalalle. Koska Jeesus sanoo siinä, että rakkaudesta, että kukaan ei voi rakastaa sen enempää, sen suuremmin, kuin että hän antaa elämänsä ystävänsä puolesta. Ja se on myös, että kun me annamme elämämme Jeesukselle, se on myös meidän toisten puolesta. Paavali sanoi, että teidän tähtenne täällä elämisenne on vielä tarpeellisempi, tänne jäämisemme. Hänkin toivoi, että oiko pääsisi pois tästä. Ja näin se meilläkin on. Eräskin veli tuolla Facebookissa laitteli siellä, että kyllä tämä on niin tämä pahaksi mennyt tämä maailman aika, että hän oikein kaipaa pois, kun hän näkee kaiken luopumuksia tällä. Mutta se, miksi Jeesus on vielä sinut jättänyt tähän, on se, että
sinulla on vielä leiviske, sinulla on vielä työsarka, sinulla on vielä sitä matkaa tässä. Sitä varten me olemme, että me saamme antaa, sillä autuaalisempi on antaa kuin ottaa. Näin kun mekin kasvetaan siinä, niin yhä enempi huomaa sen ilon siinä, kun antaa jollekin. Ja se ilo, kun saa antaa pois sitten. Joskus se käy vähän kipeääkin, tiedätkö, että johonkin joskus antaa sitten. Mä tiedän, mullekin Herra joskus jotakin puhuu. Puhunut sillä, että tiedän, jollakin veljellä on ollut puute ja on pitänyt laittaa siihen. Tai on joku tämmöinen antanut, niin se on käynyt kipeää suoranaisesti. Kyllä liha on sanonut, että ei tuo Mauno varaa nyt ole tuo, mutta jotenkin mä oon kokenut, että mä kuitenkin annan. Tai ei yli varojempia antaa, sitä en tarkoita, mutta jollakin tavalla liha ei koskaan yhdy siihen. Jos ajattelee monikin uskosta osaton, niin on monesti hullutus se, että antaa pois omastaan. Ja miten se voi olla? Tässä on muuten Raamatussa mielenkiintoinen tämmöinen lukuko 9. Se on nimittäin kuvaa kahta asiaa, jotka on jälleen ihan toisen vastakohta. Se kuvaa tuomiota ja lahjaa. Vanhassa testamentissa 9, sehän on, kun 10 on se lain numero, niin sitä otetaan yksi pois. Se on se epäonnistuminen tuomio. Se on se loppu, on ne 0-9, ne digitit siinä olemassa. Se on viimeinen se 9. Se kuvaa loppuja ja tuomiota, niin Uudessa testamentissa on 9 armolahjaa, 9 hengen hedelmää ja 9 autuaksi julistamisen kohtaa. Ja siellä tulee se valtava antaminen, mutta koko Uusi testamentti, meillähän on siinä 9 + 9 + 9 kirjaa, 27 kirjaa. Sekin kuvaa sitä Jumalan täydellisestä lahjasta. Ja sehän löytyy täältä meille tämä lahja Efesolaiskirjeen 4. luvussa, jakeesta 7, jakeeseen 8. Mutta itse kullekin meistä on armo annettu Kristuksen lahjan mitään mukaan. Sen tähden on sanottu, hän astui ylös korkeuteen, hän otti vankeja saalikseen, hän antoi lahjoja ihmisille. Monesti me ajatellaan, että on lahjat, on armolahjoja tai sitten jotakin ajallisia lahjoja. Ei, kyllä se todellinen lahja on se pelastuksen lahja. Ja kun ajatellaan, kun sinä saat lahjan, niin mitä lahjan vastaanottaja voi tehdä? Se yksi ja ainoa asia, hän voi kiittää. Tämä kiitollisuusmieli, tämä kiitollisuusasia on se joulun varmasti ylin asia. Niin kuin mä lupasin sitten tähän päätän Filippiläiskirjeeseen 1. lukuun, tämä oli semmoinen paikka, mikä minulle avautui ihan pimeässä hetkessä, voi sanoa. Minä ajattelin, että mä jotenkin kahtelin itseäni ja sillä niin koin heikkoaksi tässä pimeässä maailmassa. Ja miten niin ihmiset juoksee kadotukseen ja se, että miten vähäisen sitä pystyy tekemään ja voimaan. Ja jotenkin koe semmoinen, että mä oon niin syntinen huono, että kelepankokkaan minä enää Jumalalle. Ja kuuleekokkaan Herra enää minua, niin Filippiläiskirjeen 1. luvussa, jakeessa 6, on jotakin semmoista, joka mä ystävä sinulle haluan antaa, että jos minä pääsen armon kautta taivaaseen, niin varmasti sinäkin, kun huudat avuksi Jeesuksen nimeä. Se on kaikille tämä joululahja tarkoitettu. Jeesus tuli sinua varten. Jakeessa 6 sanotaan, varmasti luottaen siihen, että hän, joka on alkanut teissä hyvän työn, on sen täyttävä Kristuksen Jeesuksen päivään saakka. Niin Paavali sanoo tässä, että varmasti luottaisi. Paavali varmasti luotti, että sinä pääset taivaaseen, kun sinä uskot Jeesukseen. Jos Paavali varmasti luotti siihen, niin kyllä minäkin voin luottaa siihen, että Jeesus Kristus riittää tänäkin jouluna ja tänäkin päivänä viemään meidän perille asti. Aamen. Aamen. Ärkien kaukalon nukkuu lapsi viaton. Enkelparven tie kohta luoksen vie. Rakkautta suurinta katsomaan. Helmassa äitinsä armaan nukkuu poika Jumalan. Enkelparven tie
Siellä lirjain ja ruusujen nukkuu Herra ihmisten enkelparven tie, kohta luokse vie rakkautta suurinta katsomaan. Ristillä rinnalla ryövärin nukkuu uhri puhtain. Enkelparven tie kohta luokse vie rakkautta suurinta katsomaan. Ja tapahtui niinä päivinä, että keisari Augustukselle kävi käsky, että kaikki maailma oli verolle pantava. Tämä verollepano oli ensimmäinen ja tapahtui Kyreniuksen ollessa Syyrian maaherrana. Ja kaikki menivät verolle pantaviksi kukin omaan kaupunkinsa. Niin Joosefkin lähti Galileasta Nasaretin kaupungista ylös Juudeaan, Daavidin kaupunkiin, jonka nimi on Betlehem. Hän kun oli Daavidin huonetta ja sukua, verolle pantavaksi Marian kihlattunsa kanssa, joka oli raskaana. Niin tapahtui heidän siellä ollessaan, että Marian synnyttämisen aika tuli. Ja hän synnytti pojan esikoisensa ja kapaloi hänet ja pani hänet seimeen, koska heille ei ollut sijaa majatalossa. Ja sillä seudulla oli paimenia kedolla vartioimassa yöllä laumaansa. Niin heidän edessään seisoi Herran enkeli ja Herran kirkkaus loisti heidän ympärillään ja he peljästyivät suuresti. Mutta enkeli sanoi heille, älkää peljätkö, sillä katso, minä ilmoitan teille suuren ilon, joka on tuleva kaikelle kansalle. Teille on tänä päivänä syntynyt vapahtaja, joka on Kristus, Herra Daavidin kaupungissa. Ja tämä on teille merkkinä. Te löydätte lapsen kapaloituna ja seimessä makaamassa. Ja yhtäkkiä oli enkelien kanssa suuri joukko taivaallista sotaväkeä ja he ylistivät Jumalaa ja sanoivat, kunnia Jumalalle korkeuksissa ja maassa rauha ihmisten kesken, joita kohtaan hänellä on hyvä tahto. Ja kun enkelit olivat menneet paimenten luota taivaaseen, niin nämä puhuivat toisillensa, minkä me nyt Betlehemiin katsomaan sitä, mikä on tapahtunut ja minkä Herra on meille ilmoitti. Ja he menivät kiiruhtaan ja löysivät Marian ja Joosefin ja lapsen, joka makasi seimessä. Ja kun he tämän olivat nähneet, ilmoittivat he sen sanan, joka oli puhuttu heille tästä lapsesta. Ja kaikki, jotka sen kuulivat, ihmettelivät sitä, mitä paimenet heille puhuivat. Mutta Maria kätki kaikki nämä sanat ja tutkiskeli niitä sydämessänsä. Ja paimenet palasivat kiittäen ja ylistäen Jumalaa kaikesta, minkä olivat kuulleet ja nähneet sen mukaan, kuin heille oli puhuttu. Tämä on ehtoollis, Herran ehtoollisvirsi ja Johannes Hus Böömiläinen on tämän virren kirjoittanut. 1369-1415 on elänyt tämmöinen kaveri. Ja kuunnelkaas tästä. Jeesus Kristus elämämme, lunastaja synneistämme, kuolemallaan kovalla vapahti meidät kuolosta. Häntä että muistaisimme, säätänyt on ruuaksemme, ruumiinsa leivässä, verensä kalliin viinissä. Näillä meitä vahvistaapi, synnistämme puhdistaapi. Rauhan suopi suloisen, sieluille uskovaisien. Meillä siis mielellä siis hartahalla, tällä armo atrialla, muistakaamme Jeesusta ja kuolemaansa kallista. Siinä ompi lahja Herran, että saamme joka kerran verensä ja ruumiinsa pyhässä ehtoollisessa. Kukin tänne käydessänsä koetelkoon itsensä. Vieras tässä mahdoton saa itsellensä tuomion. Vaan ken saapuu isovaisna, köyhänä ja uskovaisna, sille armon
kanttina on Herra, Herran kallis atria. Synnit kaikki Kristus kantoi, lupauksen meille antoi. Syntinen käy luokseni. Anteeksi saat syntisi.